Markku Markkula, EU:n alueiden komitean edellinen puheenjohtaja, nyt ensimmäinen varapuheenjohtaja, myös Helsingin alueen presidentti ja Espoon kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Luulen, että se meille kaikille Euroopassa on tänään kansalaisten luottamuksen palauttaminen. Meidän pitää saada Eurooppa toimimaan paljon lähempänä kansalaisia, paljon tehokkaammin siten, että kansalaiset näkevät sen lisäarvon, jota EU tuo kaikkeen toimintaan. Ja kansalaisia huolestuttaa aivan erityisesti ilmastonmuutos, sään hyvin nopeat vaihtelut. Ja tähän me teemme yhteistyötä. Ehkä paras esimerkki on meidän Espoon kaupunkiyhteistyössä parin kymmenen eri yrityksen kanssa, Aalto-yliopiston kanssa, koulujen oppilaitosten kanssa. Osoitamme, mitä toimia me voimme käytännössä aikaan saada, jotta ilmastonmuutos voidaan pysäyttää ja jotta pääsemme hiilineutraaliustavoitteeseen jo vuonna 2030, jonka olemme asettaneet itsellemme kaupunkina kunnianhimoiseksi tavoitteeksi.